Jos haluan siirtää kansioita ja tiedostoja tietokoneen Documents-kansiosta, niin minun pitää avata OneDrive-selaimessa, jos minulla ei ole tätä OneDrive-lisäosaa asennettuna Windows 8 koneessa. En voi raahata kansioita selaimen OneDrive-ikkunaan, vaan minun pitää ensin luoda kansiot valmiiksi OneDriveen. Jos minulla on tässä monta kansiota, niin työ on tietenkin aika laaja. Luon tässä uuden kansion ja aloitan tästä ensimmäisestä ylimmästä, mikä on kansio 3. Avaan sen ja näen tässä selainikkunassa Files ja kansio 3, eli olen tämän kansio 3 sisällä. Menen nyt tänne tietokoneen dokumentseihin ja avaan tässä kansion ja näen, että tässä ovat kaikki sen sisällä olevat tiedostot. Valitsen ja raahaan ne tänne selainikkunaan. Ja näin nämä tiedostot on kopioitu. Ja voin jatkaa muilla kansioilla.